Täältä kuuluu aika mitään ääniä, olisiko tuolta tulisi mitään ulosäkeä. No ei täältä kentä. Tästä menkkäytä. Hetkinen tässä. No, ai! Älä tuu tökkiin mun sormelle kesken homma, mä säikäin ei. Tässä töitä tehdään. Rumpukone pois, se on arvokas laite. Kallista ei. Älä riko sitä. Te on nyt voi keskittyä tässä. No, ai! Mikä sulla on siinä karttakeppi? Me ei voi tukkaa sen kanssa. Mitä voi keskittyä, jos se on hullu? Häh? Häh? Tommosia kannattaa sairasta. No, ai saakin hullu, nyt se ponttii. Mieletön mies, lääkäri tarvii, ai hullu. Ambulance. Ambulanssi, au.